No, nyt mulla on vieressä tässä itse Lalli Partinen. Mihin se tekee? Älä nyt vielä laulaa, hän ei voi laulaa, kun mulla on suu täynnä vetyä. No, jutellaan sitten, mutta laulat sitten lopuksi. Mä laulan lopuksi, joo. Joo. Mites Lallilla kesä on alkanut? Aiko ihanasti alkanut. Joo. Eli mitä se tarkoittaa? Aurinko paistaa ja kaikki on mukavasti. Niin, me ollaan nyt täällä Hiekkalinnan avajaisissa. Ja Suomen kesähän olisi niin kuin paratiisi, mutta täällä on kaksi, mitkä sitä rikkoo. Punkit ja hyttyset. Jos ei niitä olisi, niin No kuule Lalli, tässä tilaisuudessa ei ole yhtään niin kumpaakaan. No kyllä tässä yksi punkki kävi äsken ostamassa vetyjä. Ai jaha. Joo. Mitäs mieltä oot tästä hito hyvä ajatus? Tää on, siis kun joku on, ne on nyt, tätä ei mikä ois. Niin tää Hiekkalinna on semmonen kärpäspaperihunaja, mikä vetää tänne porukkaa. Sitten ne käy täällä muissakin näissä, täällä on näitä kaiken näköisiä pajoja, niin tämähän on oikein, siis täytyy hattuun nostaa sille rouvalle tai herralle, kenen idea tää aikana oli vissiin, olisiko tässä nyt jo 10 vuotta, en ole varma. Niitä Hiekkalinna? Niin. Joo. Siis tämmöinenhän se pitää olla. Vähän erikoista, ei delfinaario eikä mitään sellaista, mitä on joka paikassa. Hiekkalinna ei ole Suomessa, tai en tiedä, olisiko nyt jo muualla. No ei mun tietääkseenkään ole. Mutta silloin kun täällä oli ensimmäisen kerran, seuraavan kesän oli heti Pietarissa, mutta oli vain 10 kertaa suurempi, että kaikki huomasi, että tämä on hyväksi havaittu. Joo, ainakin täällä väkeä tuntuu. On. Mikäs sun paras arvio on? Onko enemmän väkeä tänä vuonna kuin viime vuonna? Tää on niin säistä riippuvainen, että heti kun vähän tulee vettä, niin eihän täällä ole ketään sitten. Joo, tietenkään. No, Lalli, milloin me aloitetaan laulamaan? Tai milloin sinä aloitat laulamaan? Niin talviturkki on jo heitetty, putosin purjeveneestä. Missä? Eikö mä olin yhtä moottorivenettä. Olin menossa yhden moottoriveneen kannelle, niin tuuli nappasi kiinni ja mä en ollut tarpeeksi hyvin kiinni siinä, niin putosin veneen ja laiturin väliin, mutta ei sen vaatteet päällä, niin vesi oli lämmin. Just. Joo. Niin, joko laulitaan vai? Se on nyt ihan siussa, että uskallatko laulaa? Mihin tää kumpaa tää menee, seiskaa vai hymyä? Ei tää mene kumpaakaan. Mä teen semmosen pienen klipin tästä Hiekkalinnasta ja vaan ääneksi sut ja Härkösen Jussi. Selvä, joo. Jos sopii ja annat luvan. Jos mä olisin tän tiennyt, niin olisi ottanut huuliharpun mukaan, mutta menehän se tälläkin. Rakkauden tuli palaa kuin öljypumpulissa. Päivin oot mun aatoksissain, öisin unelmissain. Päivin oot mun aatoksissain. Nyt se tuli just parhaaseen aikaan. Nyt pitää keskeyttää. Täällä pirisee. Näin sen. Hävi!